Hei vaan ja hyvää alkanutta viikkoa kaikille TikTok-kavereille. Tässä joku aika sitten keksin semmoisen pelin, kun mä sanon sitä nollanopaksi. Aina kun heittää tämän valkoisen puolen tästä nopasta, niin saa vain 0 pistettä. Ja muuten sitä pelataan niin, että heitetään ensin 3 kertaa peräkkäin. No nyt tuli 4. Tuli 3, eli 7 ja teki yhteensä 9. Ja sä voit kaverin kanssa pelata tätä peliä aina vuoron perään ja heitätte aina 3. Ja kumpi saa enempi pisteitä, niin on sitten aina voittaja. Ja tätä peliä voi pelata niin monta kierrosta kuin haluaa. Eli tossa tuli 1, 2 ja niin päin pois, se eteenpäin. Eli tää on tosiaan tämmönen mukava pieni ajanvietepeli, jos sitä voisi sanoa. Eli nollanoppa. Eli tämmönen juttu tällä kertaa. Hei vaan.